Vasen eri, kirraa vähän lopussa. Ja oikea eri miinus, 2. Vasen eri, 8. Oikea eri lyhyt ja vasen helppo yli, 100. Oikea eri ja vasen eri miinus, pitkä pidä. Ja oikea eri. Toistan oikea eri, 81. Ja. Oikea eri miinus, 4. Vasen helppo sumppuun vähän ja oikea eri lopussa yli, 3. Vasen helppo, 8. Oikea eri miinus pitkä ja vasen eri yli pidä, 6. Oikea eri, toistan oikea eri ja vasen helppo yli, 3. Oikea K, sumppuun vähän ja vasen helppo. Ja oikea helppo kirraa lopussa vähän, 6. Vasen eri miinus, pirun pitkä, 8. Vasen täys, 6. Vasen täys yli, pitkä, 100. Oikea täys alas, 6. Pitkä nyppy ylös, 8. Oikea K, loiva pidä, 4. Vasen eri yli, jatkuu pirun pitkä, 6. Vasen eri miinus, 6. Oikea K, pyöree alussa ja lopussa yli, 8. Vasen täys ja oikea helppo, 3. Vasen eri miinus, pidä ja oikea helppo yli, 4. Vasen K, kierrä. Toistan vasen K, kierrä ja oikea täys. 8. Oikea eri miinus. Ja nyppy vasen K alas. Sumppuun. Ja oikea eri yli. 8. Oikea täys. Ja vasen täys alas. Jatkuu nyppy vasen helppo. 6. Vasen K, pyöree ulkona, pidä jarru, vasen tiukka, risteys. Nyppy 3. Oikee eri miinus, yli sumppuun, 8. Pitkä nyppy 8. Oikee täys yli, 8. Vasen eri, pidä, 4. Pikkunyppy, 4. Nyppy ja oikee täys alas, 8. Oikee eri, lyhyt. Toistan oikee eri, lyhyt ja vasen helppo, pirun pitkä, yli 151. Nyppy ja oikee helppo, lyhyt. Joo. Ja vasen eri miinus alussa yli, pirun pitkä, lopussa rytky, 6. Oikee eri, jatkuu oikee helppo yli, sido. Ja vasen helppo ja oikee eri miinus alussa yli, 6. Ylös ja oikee helppo yli, 2. 8. Oikee helppo yli, 2. 8. Oikee eri yli. Toistan oikee eri yli, jatkuu oikee helppo, 4. Vasen helppo, jatkuu. Toistan vasen helppo, jatkuu. Vasen helppo, sidon nypyltä, piru pitkä, älä. Ja nyppy alas. Vasen helppo, 6. Vasen täys, 6. Nyppy keskeltä ylös, 8. Pitkä nyppy alas ja vasen helppo, 8. Oikee eri yli, pidä, 81. Vasen helppo yli, 8. Oikee K, hämää, älä.
Oikee ko. Oikee ko. Hämäälä jatkuu pirun pitkä. Oikee eri miinus yli. Ja nyppy keskeltä yli. 4 huomio. Vasen helppo ja vasen eri miinus yli sido. Jatkuu vasen helppo yli loivan. 4 vasen K risteys. 6. Pitkä nyppy. Ja nyppy 2 vasen eri miinus. Satarausa. Oikee K pyöree alussa pitkä ja vasen eri alussa yli. Toista oikee K pyöree alussa yli ja vasen eri alussa yli. 6. Nyppy vähän vasen laita ja oikee helppo lopussa yli. 6. Oikee helppo kirraa lopussa eri miinus yli. 61. Nyppy alas. Toista nyppy alas ja vasen helppo 4. Oikee eri 150. Huh. Vasen täys 151. Oikee helppo, toistan. Oikee helppo alussa yli, jatkuu pirun pitkä pyöree, kirraa vähän. Ja vasen eri miinus, pidä. 61. Vasen helppo ja oikee helppo 6. Pitkä nyppy yli 6, oikee helppo 8. Oikee helppo ja vasen eri metsään. 6. Jarru. Nyppy 2 osaa ja vasen takapinon risteys. 6. Vasen helppo yli 8. Pitkä nyppy täys 200. Vasen täys 150. Metsään. Pitkä nyppy 2 osaa 100. Vasen eri ylös 6. Nyppy 6. Pitkä nyppy yli 100. Oikee eri miinus. Toistan oikee eri miinus 8. Vasen K lyhyt mene. 4. Vasen K lyhyt mene. Pitkä nyppy yli 250. Oikee eri miinus sumppuun vähän. Ja vasen helppo yli sido 100. Oikee helppo ylös 6. Pitkä nyppy keskeltä 6. Vasen helppo pidä 100. Nyppy ja vasen helppo kierrä kivi sisällä lopussa yli 81. Oikee eri 8. Vasen helppo 151. Toistan vasen helppo 151. Oikee helppo yli 201. Pitkä nyppy alas ja oikee täys ylös panssari. Toistan oikee täys ylös panssari ja pitkä nyppy keskeltä 8. Nyppy ja oikee eri miinus pidä kapee. 6. Vasen täys 100. Oikee K älä. Oikee K älä. 4. Vasen eri miinus. 8 oikee täys yli. 81. Nyppy ylös ja vasen eri miinus kirraa vähän lopussa älä. Vasen eri miinus kirraa lopussa älä. 100. Nyppy oikee helppo yli sido vähän. 151. Nyppy alas, vasen helppo pidä ja oikee eri miinus, älä kapee.
6. Nyppy ylös ja vasen eri miinus, pirun pitkä pidä ja oikee K pyöree, älä. Toistan oikee K pyöree, älä, jatkuu oikee K, älä, lopussa yli, kirraa. 6. Vasen eri. Toistan vasen eri 6, nyppy keskeltä 8. Nyppy keskeltä 6. Vasen täys 201. Pikkunyppy ja odota oikee eri miinus, pidä sumppuun. Ja vasen eri miinus kapee. Maali 8, oikee helppo yli. Ai juukeli kuule Jannu. Ai että oli makiata.